Mä haluun, että ootte tässä näin. Nyt, joka sekunti. Ja mitä muuta kuin tää peli? YVAV kuntoon, pienet asiat. Ootsä valmiin? Ootsä valmiin tekemään tälle jengille? Come on, boys! Lähetään! Mä en halua hävitä noille. Tänään, huomenna tai ikinä! Tää on meidän päivä. Tänään me halutaan voittaa. Come on, Sulla on muuta hirveä ilta edes. Jokainen aloitus! Perkasi. Jokainen irtokiekko! Jokainen vääntö! Pide pää ylhäällä! Jokainen taklaus! Sun on haluttaa voittaa! Vie kiinni! Sun pitää haluta äijä! Haluutteks te? No serä ei mennyt komika vahvasti. Jätkät, jos me jaksetaan tehdä oikeita asioita, jos me jaksetaan painaa, jos me uskotaan! Anna mennä! Prankkari! Keltä on näytetty tamppi? Hei! Nyt tonne päin! Riittää! Niin mä takaan. Meillä on kaikki mahdollista. Yksi joukkueelle! Yksi kaupungille!